Hei, tänään lähdemme käymään Rapalan kallioilla ja luolilla. Tämmöiset jääkerron ja maanjäristysten muovaavat jyrkkäreunaiset silokalliot ja luolastot eivät ole ihan Suomessa ainutlaatuisia. Niitä on arviolta noin 2000. Mutta Rapalan kalliot ovat yksi merkittävin esimerkki suomalaisen luonnon erikoisuuksista. Tämä Rapalan kalliot sijaitsee noin 20 kilometriä Kangasniemen kunnan keskustasta, suurin piirtein puolessa välissä Joutsan ja Kangasniemen välistä tieosuutta. Näistä Rapalan kallioista ja luolista ei ole enää opaskylttiä tien varrella. Se varmaan johtuu osaltaan siitä, että Kangasniemen kunnalla ja maanomistajalla oli erimielisyyksiä näiden luolastojen opastuksen suhteen ja sen takia siellä ei enää ole kylttiä. Mutta jokamiehen oikeudet sallivat sen siellä käymiseen. Nämä Rapalan kalliot ja luolat syntyivät jääkauden maanjäristyksien seurauksena, jolloin valtavat kallionlohkareet irtosivat peruskalliosta ja muodostuivat luolastoja sekä halkeamia. Kaiken kaikkiaan Rapalan kalliot ja luolat ovat tutustumisen arvoinen kohde. Vuori sisältää 2 poikkeavaa ja suurta korkeaa luolastoa sekä useita pieniä luolia sekä kalliohalkeamia. Suurimman luolan pituus on noin 20 metriä ja korkeus yltää 10 metriin. Yhdessä suurimmista luolista löytyy pirunpenkki, joka sijaitsee pitkän luolan päässä. Penkki on varsin tasainen ja siihen mahtuu istumaan koko Istrualan kylätoimikunta. Tosiaan Rapalan kallioiden luolat syntyivät jääkauden maanjäristyksien seurauksena. Valtavat kallionlohkareet irtosivat peruskalliosta ja muodostivat ryskyjen luolastoja sekä halkeamia. Kallion kivilaki on hienorakenteista granodioriittia, joka on graniittia muistuttava syväkivilaji. Kalliolla kasvaa useita erilaisia sammal- ja jäkälälajeja, ja ympäristön suurten haapojen juurelta on löytynyt myös liito-oravan papanoita. Tosin näitä suuria haapoja on viime vuosina myös hakattu ja raivattu ja harvennettu, joten en osaa sanoa, onko siellä enää juurikaan liito-oravia. Vanhat kansantarinat kertovat, että läheisen Istrualan kylän asukkaat ovat asuneet luolaston suojissa Isonvihan aikana 1713–21. Isonvihan aikaisia pakotarinoita on jäänyt perimätietoon sadoittain samantyylisiä tarinoita ympäri Suomea, ja lähes kaikissa tarinoissa tapahtumat ovat luonteeltaan samanlaisia. Rapalan kallioiden historia pakopaikkoina tai asumuksina lienevät ilman todellisuuspohjaa, koska Suomen olossa kylmyyttä hohkava peruskallio ei tarjoa ihmiselle miellyttävää elinympäristöä. Tilapäisinä tai hetkellisinä piilopaikkoina luolia on voitu käyttää, sillä historiankirjossa ilmenee merkintöjä alueelle tapahtuneesta sissisodasta sekä talojen polttamisista. Toinen tarina liittyy Istrualan kylän nimeen. Hirvensalmelta kotoisin oleva sotilas toi nuoren vaimonsa suuren luolan suulle ennen sotaan lähtöön ja sanoi vaimolleen, istu turvassa. Tämän tarinan voimasta Istrualan kylä sai nimensä. Paras pysäköintipaikka autolle lienee tänään Puulansalmen tien alkupuolella oleva jätteiden keräyspaikka sekä paikallisen metsästysseuran kota. Siinä on riittävästi pysäköintitilaa ja siitä on noin 100 metrin kävelymatka vanhan Joutsan maantien tiepohjaa pitkin kohti Rapalan kallioita. Eli nyt lähdemme liikkeelle ja tapaamme sitten siellä hetken kuluttua. No niin, olemme tulleet tänne Puulansalmen tien alkupäähän ja tähän on hyvä jättää auto. Tässä taustalla näkyy paikallisen metsästysseuran maja, kota ja tuossa vieressä on sitten jätteiden keräyspiste. Tästä on noin 100 metriä matkaa sinne Rapalan kallioiden ja luolien polulle. Ja lähdemme kulkemaan tuossa kohta tuommoisen punaisen vajan sivusta, jossa menee vanha Joutsan maantie. No niin, tästä lähdemme kävelemään kohti Puulansalmen tien yli, kohti Rapalan kallioita ja luolia. Hyvä olla tämmönen oranssi hattu päässä, koska täällä on hirvenmetsästysaika ja vaikka on kuinka rauhoitettu eläin, niin sitä ei tiedä tuleeko ammutuksi. Mutta tosiaan mennään tämän punaisen vajan ohi tästä ja lähdemme kävelemään kohti Rapalan kallioita ja luolia.
Tuossa on matkalla muutama massiivinen siirtolohkare. Ne on hienoja kiviä, joita jääkausi on tänne liikuttanut jostakin. No, lähdetään eteenpäin. Niin, tässä tätä vanhaa Joutsanmaantien polkua tai tienpohjaa kävellään ja tästä on oikein hyvä liikkua sinne Rapalan kallioille ja luolille. Tää tie ei enää ole käytössä muuta kuin ehkä jokunen maanviljelijä ja maanomistaja on ajanut tässä traktorilla, mutta noin muuten niin ei tässä ole mitään muuta liikennettä. Ennen kuin lähdetään kulkemaan pitkin sitä polkua, joka vie sinne kallioille ja luolille, niin täytyy käydä katsomassa maisemia Haapajärven rantaa tuossa 100 metrin päässä tuossa metsän takana. Haapajärvi on mielenkiintoinen järvi siitä, että siinä on tehty syvyyskartoitus ihan kokonaisuudessaan ja se on varsin syvä järvi. Se onkin syntynyt tuollaiseen kalliokuoren halkeamaan ja se on useita kymmeniä metriä syvä parhaimmillaan ja erittäin kirkasveittinen järvi. Mutta lähdetään katsomaan, miltä Haapajärvi näyttää täältä päin katsottuna. Niin, nyt ollaan täällä kallioilla. Tuossa taustalla näkyy Haapajärvi ja tämän kallion ja tuon Haapajärven värissä kulkee Joutsanmaantie. Siis Kangasniemen ja Joutsan välinen maantie. Täältä on tosi hienot näköalat ja täällä ilta-aurinko paistaa hienosti. Nyt on tosin päivä, mutta eikä aurinkokaan juuri paista, mutta tää on tosi hieno ja nätti paikka kesäisin aina. No, nyt lähdetään sitten eteenpäin ja lähdetään katsomaan, mistä se polku lähtee. No niin, ollaan tultu tähän, mistä lähtee tää polku tuonne Rapalan kallioille ja luolille. Niin kuin näkyy, tässä aikaisemmin on ollut kyltti ja opaste. Tuossa ilmeisesti, jos tarkkaan lukee, niin lukee 500 metriä sinne kallioille. Mutta nykyään siinä ei ole mitään muuta kuin tämmönen epämääräinen nuoli. Mutta eiköhän me löydetä perille. Muuten tuossa matkalla löytyy kanttarelli. Aika hauskaa näin marraskuussa, kun löytyy sieniä. Harvemmin on niitä marraskuussa tullut kerättyä kanttareille, mutta nyt se näyttää olevan mahdollista, kun ilmastokin on lämmennyt ja koko syksy on ollut erittäin lämmin. Mutta ei mitään, eteenpäin. Joo, tosiaan tämä polku on hirveän kivikkoinen ja niin kuin näkyy täältä, kun ei hoideta ollenkaan, niin täällä on kaatuneita puitakin polun varrella, mutta varovasti kun liikkuu, niin eiköhän tästä päästä perille. Tästä on tosiaan vaan se noin 500 metriä sinne kalliolle, joten eteenpäin.
No niin, eli olemme tässä ihan kallion reunalla ja lähdemme katsomaan vielä, kun noita rappusia, jotka joskus on tuonne rakennettu, niin niitä pitkin pääsee laskeutumaan sinne luoliin. Mutta hieno paikka, Kangasniemi varmaan hienoimpia luonnonnähtävyyspaikkoja. Sääli, ettei tänne ole rakennettu parempia kulkuyhteyksiä eikä opastauluja eikä muuta. Mutta toivon mukaan Kangasniemen kunta ja maanomistaja joskus pääsee yhteismielisyyteen tämän alueen hyödyntämisestä. No niin, No niin, tästä lähtee tää polku tämmöisten suurten kalliolohkareiden välistä ja laskeudutaan tonne alaspäin itse varsinaisesti sinne luolaan. Tää on hiukan hankala kävellä, mutta tää on hieno paikka. Piti riisua takki pois päältä, kun tää on niin kapeita nämä kolot ja luolat, että tänne ei oikein tahdo tämmönen tukevan luonteinen ihminen kuin minä niin mahtua kulkemaan, nyt täytyy lähteä tuosta kömpimään alaspäin. Tuossa on tosi kapea väli, että saa nähdä mahdunko mä sinne vai joutuuko mä tuohon kallioiden väliin. No niin, nämä on tällaisia nämä käytävät. Täältä mennään tämmöisiä kalliohalkeamia välistä ja tässä ei kovin iso mies taida mahtuakaan oikein kunnolla täältä, mutta eteenpäin on mentävä. No niin. Opa. No niin, nyt ollaan tässä, jatketaan matkaa. Tässä on se ehkä haastavin osuus mennä tonne alas, mutta onneksi nämä rappuset näyttää olevan vielä erittäin hyvässä kunnossa. Että ei tässä muuta kuin tästä vaan kävelemään näitä rappusia pitkin varovasti alas tänne lohkareiden väliin. Tää on ihan hieno paikka. Tästä pääsee kyllä ihan hyvin kävelemään, ettei siinä mitään. Ja rappusia on tosiaan, ne on tehty sen verran hyvin aikana, että tästä pääsee ihan hyvin kulkemaan. No niin, täällä on päästy rappusia alas ja onhan tää ollut varmasti isovihan aikaan niin varsinainen piilopaikka. Varsinkin jos ei näitä rappusia ollut silloin. Niin kuin ei tietenkään ollutkaan. Täällä sitä ollaan nyt täällä pohjalla. No niin, nyt ollaan täällä pohjalla ja niin kuin näkyy, niin tää on massiiviset nämä kalliot. Ja joka puolella jyrkät seinät. Ja tuossa on hienosti kaatunut puu. Tuossa maassa on korpin musta sulka. En tiedä onko se jotenkin enteellistä vai ei, mutta joka tapauksessa niin ilmeisesti täällä on korpilla jossakin pesälähistöllä. Niin tästä näkee hyvin, että kuinka ne on lohennut ne isot kivilohkareet tuolta kallioista. Me ollaan täällä syvällä niin oikeastaan maan alla. Ja nämä on tyypillisiä tämmöiselle lohkarekiviluolille. Tämähän nyt ei varsinaisesti ole luola, mutta kuitenkin tää lasketaan luolastoksi. Ja tää on älyttömän hieno paikka. Ja täällä on tämmöisiä onkaloita kivien juurella, jonne mä en edes lähde yrittää kävelemään. Sen takia kun mä en niille mahdu, mutta täällä on tämmöisiä koloja. Siinä maassa on tosiaan musta korpin sulka. Ja tässä näitä on näitä lohkareita. Ne on tuossa ylhäältä tippunut joskus aikanaan. Ja tästä on sitten 10 metriä pystysuora jyrkkä pudotus alaspäin, joka on aika vaarallisen näköinen. Ja toikin iso lohkare, mikä makaa tuossa suurin piirtein ylhäällä, on sen näköinen, että se putoaa sieltä niskaa, jos jonakin päivänä. No ehkä ei kuitenkaan. Mutta tässä alhaalla näkyy se jyrkkä pudotus sinne alas.
No niin, tänne mennään nyt alaspäin taas jälleen. Tämä on varsinainen luola. Tämä on pimeä ja kapea ja tännekin on kyllä ihan hyvät portaat alas, että saa nähdä miten mä mahdun tänne. Mutta eiköhän sitä mahduta. Tämä on kyllä niin näkemäsi arvoinen paikka, että näitä on Suomessa tämän laatuisia niin hyvin vähän. Tämä on todella hieno paikka ja suosittelen tänne käymistä, jos on aikaa ja mahdollisuutta. Tänne kyllä löytää hyvin. En tiedä pääseekö täältä pois sitten millään tavalla, mutta toivon mukaan pääsee. Niin. No niin, nyt mä olen täällä kapeassa luolassa täällä maan alla ja tämä on ollut varmasti hyvä piilopaikka isonvihan aikaa. Tänne ei juurikaan vettä sadaa, että nämä suuret kalliolohkareet makaavat toisiaan vasten ja tätä voi sanoa todelliseksi luolaksi. Sen verran kuitenkin, että tässä on vähän valoa ja näkee kuitenkin, ettei ole ihan pimeätä, mutta kaiken kaikkiaan niin äärimmäisen hieno paikka ja oikeastaan aika pelottavakin. Että semmoinen. Tää luola päättyy tähän kohtaan ja tästä ei pääse kävelemään, että joutuu tulee takaisin samaa reittiä kuin on tänne tullutkin. Mutta kyllähän tää on vaikuttava luolasto on ja tässä näkee nämä kivilajit hyvin. Granodioreettia ja aika lailla samannäköistä kuin on graniitti. Tällaista punertavaa kivilajia. Tämä on tämmönen paikka. Tässä on muutama paha paikka, että melkein pitäisi olla kypärän päässä. No niin, mä lähden kiipeämään ylös sitä samaa reittiä mitä tultiin. Tämä on, kun ylöspäin mennä on yleensä aina helpompaa kuitenkin kuin alaspäin tulla. Mut kyllä tässä saa ponnistella, että pääsee tänne ylös. Ja saa venytellä askelia kyllä aika lailla, mutta hyvin tästä selviää. Portaat on hyvässä kunnossa, että ei tässä mitään ihmeellistä. No niin. No niin, nyt kiivetään vielä tänne alas. Tästä näkee miten mahtavia nämä kallioseinämät on. Tässä varmaan on joskus ollut rappusia, mutta tässä nyt ei enää ole niitä rappusia, mutta kaide on. Mutta ei tästä nyt niin hankalaa mennä alaskaan, kun on varovainen eikä maltilla menee liikkuu alaspäin. No niin, ollaan taas täällä kiipeämässä alaspäin. Tästä näkyy hirveän hyvin tämän kallion rakenteet. Se on tommosia kuutionmuotoisia lohkareita, mikä tuossa on kalliossa, että siitä näkee hyvin. Tuossa harmaassa kivessä, minkä päällä kasvaa jonkunlaista jäkälää, niin siitä näkee noin hyvin noin lohkareen muodot. Samaten tuosta yläpuolella olevasta kalliosta, että ne on tommosia kuutionmuotoisia kiviä, jotka vähitellen sitten rapautuu ja putoo vuosisatojen kuluessa niin tuosta alas. No niin, nyt ollaan täällä alhaalla ja tässä valitettavasti on ne isot haavat kaadettu, jossa tietojen mukaan on ollut liito-oravan pesiä, mutta ne on kaikki kaadettu pois. En tiedä onko tarkoituksella kaadettu pois. Sitten täällä ollaan tosiaan täällä kallion alapuolella ja tästä näkee miten valtava iso ja jyrkkä kallio tää on. Ja tämmönen seinä. Äkkijyrkkä joka puolella ja muutenkin tällainen niin kuin vaikuttava seinämä. Valtavan isoja lohkareita ja niin poispäin. Tuolla on puissamerkkiä, että en tiedä mennäänkö ne kaataa nämä hienot kuusatkin tästä pois. Mitä tässä on vielä muutama jäljellä, mutta haavat on yleensä kaataa kaikki pois.
mutta niitä ei enää ole. Valitettavasti. No niin, tähän päättyy tää Rapalan kierros. Ollaan täällä kallion huipulla ja katsellaan maisemia. Tää on hieno paikka tämäkin. Täällä voi kesäiltana, kun aurinko laskee, niin olla mukava istuskella. Näin marraskuussa tietysti on vähän viileitä, mutta joka tapauksessa kannattaa tulla käymään täällä. Ja tässä muuten näissä kallioissa näkee, miten jääkausi on hionut näitä kiviä. Nämä on tämmöisiä silokallioita vähän joka puolella. Että hieno paikka. Ja täällä on ilmeisesti pidetty jonkun vasta leiriä, jossa oli nuotiopaikka ja muuta. Että sellainen. Mutta tähän päättyy tää Rapalan retki. No niin, kiitos ja hei.